muutamat jaksot on ollut semmosia, mistä on niinku tullut suoraa palautetta teille, että tällaista sisältöä ei saa julkaista. Erityisesti mä oon kuullut siitä jaksosta tätä kritiikkiä, jonka otsikko oli muistaakseni, että täytyykö kaikkien evankelioida tai... Ja siis spesifiä vielä, täytyykö kaikkien katuevankelioida? Täytyykö kaikkien katuevankelioida? Toi jakso erityisesti kiinnitti monien huomioita. Se oli niin kuin ajankohtana, jossa paljon uutisoitiin ja nostettiin sitä ikään kuin tämmöistä positiivista, että nyt uusi sukupolvi on noussut ja katuevankeliointi on in. Jep. Ja sitten se teidän jakso koettiin niin kuin semmoisena hajottavana ja haluatko kertoa siitä jotain? Meille kaikille oli jossain määrin nuoret tullut itkemään sitä ja jakamaan sydäntään siitä, että kokee, että ei kelpaa, ei niin kuin ole hyvä kristitty, kun ei koe mukavana mennä kadulle. Tai kokee, että se on jotenkin tosi ahdistavaa ja tosi, että se ei ole niin kuin hänen persoonaan sopivaa. Ja sitten me oltiin silleen, että ehkä tähän nyt täytyisi tuoda toinenkin ääni niin kuin kuuluviin, että on niin kuin muitakin tapoja evankelioida kuin se katuevankeliointi. Mä ymmärrän myös sen puolen, että sit kun on sitä innostusta ja ei haluta niin kuin latistaa sitä, mutta mua haastoi ajatus siitä, että 3 naisen ajatus, mielipide lannistaa kaikki nuoret. Tai jotenkin, että mua haastoi vaan ajatus myös siitä, että ollaanko me niin voimakkaita yhtäkkiä, jotenkin meidän sanat, että kaikki nuoret ei enää halua lähteä